Ingreen turkkiorjanaan taisi olla pala. Tukin on kuullut siihen, joten... Sitten on, taitaa olla numero 104 siellä, Mr. Ryssä Lindgren ottaa kolmannen paikan siellä. Vanha kokenut kettu kyllä tekee siellä hyvän liikkeen ja tunkee itsensä kolmoseksi. Viime kerralla Mr. Lindgrenillä oli meno päällä 3-2-3 kierrosta. Siinä mentiin tähän. Mika Hiantala siellä turkkiorjana. Ja numero 12 Jari Laitinen ja Kari Wallenius siinä sitten. Ja sinne on myös itsensä ilmoittanut Krister Ryssä Lindgren, mutta tällä hetkellä Lindgren joutuu taipumaan nelossijalle. Termiä siellä Ryssä Lindgren painaa jälleen takaisin jo kolmospaikalle. Kalle Virtanen ja Henri Müller tukivat itse kolmaseksi, mutta pitivät viimeksi paikkaa myyneen ja joutuivat perääntymään. Tämä koe, tämä nelikko on kyllä liimautunut. Tällä huolimmille, miten homma toimii. Itse tietää kyllä, missä ne linjat on, että hän harrasti tuossa ensimmäisväri. Ja edelleen pystyy tällä tavalla R-nimessä jätä urheilua ja motocrossia. Kaverit, jotka näyttävät, että ikä on pelkkä numero. Siellä on kaikenlaiset mömmät, että pystyy edelleen vetämään. On tää niin huimia jätkiä. Jalo, että sun muut laukussa kavereilla, että jaksaa tätä painaa, koska on tämä rautassa homma. Ja Lindgrenin jäsperi, katsokaa! Lindgrenin kolmas paikka ei anna sitä oikea. Siinä on osuma! Siinä on osuma! Ja sitten yrittää Lindgrenin pitää kolmas paikan niinku kynsin ja hampain. Lindgren Topitala purkkiorjana näyttää, että jos haluat kolmanneksi, sinun pitää ansaita se. Ja tällä hetkellä numero 5, Sauli Virtanen, Henri Müller. Ja jälleen on tämä kaksikko sitten takana. 141 Onni Järvinen, Harri Koivu, Luoso. Tämä sama kaksikko kamppaili sitten tämän ensimmäisen lähdön viimeisestä paikasta. Nyt se Onni Järvinen näkee paikan, että nyt on Lindgren selätetty ja nyt on jätetty tämä nuoriso vie tällä hetkellä tätä lähtöä. Mutta tuo on Delta 78. Ja uusin kalusto löytyy sitten tuossa Sauli Virtanen. Tällaisia todellisia kilpapareja tällä hetkellä radalta ei löydy, koska numero 200 ja numero 590, eli numero 200 siinä kakkosena. Ja sitten Matti Takalokki ja Kari ovat sitten siinä kolmantena ja edelleenkin erittäin hyvin. Sauli Virtanen, Henri Müller ovat siinä, että jos pitää rytmin päälle, niin kyllä tuossa kolmas paikka voi itselle napata. Tänään otetaan ja Virtanen Saulian oli tuossa ensimmäisenä 90. Oli jätettiin neljänneksi, joten Pasitekki myös tuo kolmospaikka teki erittäin hyvää sarjan kannalta. Viime vuonna tuo 190-luvulla Sato Pasi ja Mauri Kari oli kakkonen sarja haastamaan Virtanen Saulin kumppaneen. Tapani Nero ja Niemi Tapio ovat vain enää jatkuneet vähän aikaa. Siellä on pyörätoma Tikkinen Ilki, Yamaha 756 ja sanoit, että nyt ei enää mennä metriäkään. Vielä mukana tämä nais
Urkjorja 729. Norjasta tänne asti Classic Motocrossia ajamaan tullut Mari Valjakko, Olof Kehki, 4-vuotias ohjastaja ja Suvi Brogi, 42-vuotias Heito Kainen roikkuu tuolla. Nyt katsotaan, onko tullut. Ja ongelmista kun puhutaan, niin siellä numero 100 saartaa tuonne takasuoralle, eli Sauli Sirmanen, Henri Mylle, ilmeisesti joutumat jättämään. Katsotaan, siellä onko se. Ei kyllä sata tulee. Tässä on yksi tuolla takana, nyt ei ole silmäni nää, mutta joku sinne jää pahasti. Joku sinne pahemman kerran jää. Köröttelee vielä mukana, eli Väinö Hiltunen itse kuulla. On edelleen homma toimii, mutta niin toimii myös Lindeenillä ja tässä sitten Onni Järvisellä, koska viimeksi Onni Järvinen ei jäänyt ei Lindeenin taakse pahasti eikä päässyt ohi. Ja nyt on sitten Lindgrenin Järvisen takana ja haluaisin itselleen sitten tuosta tuon paikan. Järvinen Onni johtaa SV2 luokkaa, koska Raina on kuljettaa tällä hetkellä siellä, mutta kokonaistilanne Lindgren haluaisi nostaa ilman muuta Järvisen ohi. Ja nyt on ehkä tuo pari valinta, jota tuolla kannattaa tällä hetkellä seurata. Pystyykö 72-vuotias sivuvaunu lähtä näyttämään tuon nuoremmalleen Onni Järvinen, joka on 58-vuotias. Kawasakilla ajava kaveri, ja tämä Kawasaki, mikä Onnilla on, niin sehän on Panchu, vinnityspajan tekemä Kawasaki, eli nyt katsotaan onkia nämä vinnipajat, mitä totta kai löytyy, niin Panchun Kawasaki, pystyykö se taistelemaan Nortonia vastaan? On siellä tekemässä jälleen se, mitä kukaan muu ei ole vähän pari vuotta sitten. Tämä on voittanut viime vuonna kaikkiin tämän päivän voiton. Katsotaan Leitokainen, Sulviikki, hänellä oli pahoja olkapääongelmia. Tämä on meidän rata. Nimetkää tämä meidän mukaan, koska ei täällä kukaan muu pysty voittamaan kuin me. Ja Nurminen näköjään tällä hetkellä. Sieltä saapuu! Tämä on voittaja, Karo Hörtti. 8 minuutapani ja Nurminen Tapio. Ja äsken katsottu Harri. Viisataset kaartavat juuri siihen lähtöalueelle. Melkein 40 kivenkovaa kuljettajaa viivalla. E-luokka. Tässä E-luokassa sallitaan muotimallisua 1987. Ja vanhemmat pyörät. Joissa saa olla monoperä. Ja edessä saa olla levyjarro. Takana täytyy toki olla alkuperäinen asetettu rumpujarro. Keula voi olla perinteinen alkuperäinen asetettu. Ja upside down keula, joten vähän uudempaa tekniikkaa. Nämä pyörät, mutta silti niin kovia ajettavia ja niin hurmia, huimia vehkeitä. 500 hondia. Vaihtuu hittin molemmat kumppaneille voitto. Katsotaan, miten sanoo parhaiten. Viime vuoden nelospaikka koko sarjassa, hän ei ajanut kahta osakilpailua ollenkaan. Ja nyt maistuisi Arille voitto. Siellä kakkosena Mika Petteri Pio. Mika Petteri Pio on myös ryhmä. Nyt katsotaan, minkälainen trilleri saadaan tässä vielä päivällä aikaiseksi. Mitä tätä hommaa lähtee viemään 500 kuutensa Hondallaan? Koivusen Ari, kyllä. Siellä käy. Sitten vielä siinä katsotaan. Ja nyt on jäänyt. Marttila ajaa Yamahaa, 256 Yamahaa. Marttila Tapiokin kaveri, joka ajaa kahta luokkaa aina. Ja nyt on T1-luokassa mukana, nyt on jälleen tässä E-luokassa. Huimia miehiä on tämä koko viikonloppu ja varikko täynnä. Moni kaveri pystyy ajamaan monta luokkaa samaa suoritusta. Hän on ajanut jo muutamaa luokkaa koko tämän päivän. Koko tämän päivän vetää kulmaksena. Tällä hetkellä on kotiin, että mitä siellä on tehty.
kuuma taistelu. Ja 39 numerolla. Siellä on kaverit jälleen laittanut, siinä on se vanhaa retroa päälle.
pidetään kohta palkintoa ja tämä tilaisuus, että sitä kannattaa tulla katsomaan, kannattaa tulla katsomaan, minkä näköinen jätkä on Nurmisen Jari, koska sitä myös on mielenkiintoista katsoa, että miten pienikö palaa Nurmisen Jarille. Tässä vaiheessa iso kiitos ja kaikille katsojille ja kilpailun järjestäjille, ketkä ovat täällä olleet ja tehneet tästä kilpailusta mahdollisen. Huikeaa vääntöä, huikeaa tapahtumaa. Tätähän on luvattu sitten kahtena viikonloppuna vielä tästä eteenpäin. Ja Suomenista kokouksen jälkeen sitten pidetään palkin. Olihan hienoa kilpailua. Paljon kilpailua isolla sydämellä ja hieno nähdä myös tuo Jarkon ja Taasin ja Liimataisen ylävitonen tuossa lähden jälkeen. Siinä taisteltiin sijoituksista reilusti. Kuparatilaiset on tänne, kenellekään ei anneta arvoa ja sitten kun lippu reiluu, niin jälleen grillasarja otetaan. Taitaa olla neljäs päivä, tarkastetaan vielä. Kuusi lähtöä, yhden saa vähentää. Jää siihen odottamaan. Toinen Simo Lahti. Kolmas Kaarlo Salonen. Ja häntä saatte halata. Mä valvon siitä. Neljäs Jukka Monto. Ja viides Juhani Ollikainen. Mä en luettele tästä enempää niitä, vaan palkittavaa. Tuolta saa palkki, mutta häkki joutuu halaamaan. Pääsee halaamaan. Ja menkää tonne, jos on yhteiskuva, joku haluaa ottaa kuvia. Niin. Ja A-luokka, ensimmäinen, Veijo Autjoki. Mä en halua sua. Mä en oo tänään sun tulee. Toinen, Hannu Kojo. Tää on sun edellinen viime vuotinen palkinto. Se meni nyt samaan ja tuolosin tän vuotinen palkinto. Nyt se keskiarvo on siinä, että se on kolmas. Kolmas, Vesa Kivimäki. Suoraan Englannista. Osaa suomea hyvin. Tuntee omaan nimen suomeksi. Neljäs Tuukka Monto. Viides Mika Uusitalo. Karso kutsunut ruotsalainen. Ja mennään sitten luokkaan, tietenkin nahkosjärjestyksissä, se on C. Ja Jari Nurminen. Hei, anteeksi, joo, mä ajattelin. Pitääkö minun keskittyä nyt enemmän? Niin kun on kaksi A-luokkaa ja viime vuonna oli vain yksi. Siinähän se oli. Joo. Ja nyt tuolta. B-luokka. B-luokka. Kyllä, nyt. Laitetaan se tonne, ne on vielä enemmän sekaisin. Joo, toi oli sun kanssa joku harjoittelu. Joo, kyllä. En saa ajattua radalla muutama erä ja sit vielä tässä sua kiusataan. B-luokan ykkönen, Lasse Rantanen. Toinen, Ari Lahti. Kolmas, Jouni Tiitta. Neljäs, Jussi Jortikka. Viides,
Timo Hanski. Ja vielä kuudes Mika Mairue. Mä nyt mennään sit C. Nyt Jari Nurminen. Joka uudestaan. Toinen Jani Kaukiainen. Kolmas Anssi Myllymaa. Anssilla oli niin rehellistä puhetta, että hän myöhästyi puoli tuntia, kun hän nukkunut pommia. Se on niin kuin, se on siinä, mitä siinä, uni on ollut silloin tarpeen. Mulla on käynyt se itselleni aika monta kertaa. Neljäs, Tiit Vare. Viides, Henry Kerttula. Kerttula! Taitanut lähtevä. Ei mitään. Toimitetaan postissa ensi vuonna. Kuudes, Jukka Salminen. Seitsemäs, Markki Tanski. Tämä oli seitsemäs. Selvä. Ja tämä oli ilmeisesti sitten tämä Jukka Salminen. Joo, mulla voi antaa se. Joo, hienoa. Sitten se on, jos mulla on palkinto, kun te ette ole ottanut mua hyllyt täynnä, vaan sitten tai naapurin sanoma, toikin tuli siellä. Sen mä voittanut sen. Käse. Ja nyt minä sekoilen täältä itse E1. Kovalla teellä. Ja päivän ykkönen, Tapio Mattila. Toinen, Ari Vajavaara. Kolmas, Petri Kosonen. Neljäs, Tapio Marttila. Viides, Tomi Silvo. No niin, sieltä saattaa sitten kuvia saada. Älkää vielä kuluttako salamalukoja. Ja D2, Lasse Rantanen. Toinen, Sami Backman. Ja Lasse Rantanen oli tietenkin ykkönen. Kolmas, Jari Nurminen. Neljäs, Mikko Aaltonen. Ja pyörä Husqvarna, kuten asustelemme. Viides, Marko Partanen. Ja maahan miehiä. Kuudes, Tiit Vare. Etkä sit muuten lähde vieläkään pois tän jälkeen. Sitten tulee.
kuulostaa sen. Mutta sit mä jättäisin SV1 päivän voittajat Kolan tehdaskuljettaja Erkki Salo kyydissään Mika Hietala. Tarkki paikkakunta Etelä-Ruotsissa. Toinen, Jari Laitinen, Kari Vallenius. Ylämaha, EM, Vaspi. Onnin tekemä kotiin. Ja kolmas, Vasi Taka-alo, Kari Malm. Hurraa! Sitten mennään SV2 luokkaan. Toivotaan, että siellä tulee sitten enemminkin jatkossa. Ja ei nyt ole jotain esteitä, mutta kuitenkin niitä on kaksi palkittavaa. Ja päivän voittaja Tonni Järvinen, Harri Koivuluoto. Ja toisena Tommi Mäkelä, Sauli Hietala. Tuleeko Aleksi välillä jatkamaan? Sä kuuntelet vaan. Sitten sä haluat kirjoittaa mun työtutistuksen. Heikko, en suosittele mihinkään. Täällä on E-luokka ja sitten on erikoispalkintoja. Ne erikoispalkinnot on taas semmoisia hieman yllätyksellisiä. Mutta siirrytäänpä nyt sitten E-luokkaan. Ja sehän on siinä. Ja päivän voittaja Jari Nurminen. Toinen Ari Koivunen. Ensimmäisessä eräs vähän nurin ja toisessa eräs voittoja. Ja kolmas Jarkko Talkvist. Ja Jarkko ajoi piikkisellä tutuutilla. Kova suoritus, onneksi olkoon. Neljäs Jesse Sanden. Viides Risto Liimatainen. Oli hieno suoritusta sinulla. Kuudes Mika Petteri Fio. Seitsemäs Tapio Marttila. Kahdeksas Jarmo Vehmas. Yhdeksäs Marko Pio. Sano jatkoksi vaan. Ja kymmenes Antti Hyökki. Sitten jaamme erikoispalkintoja. Viime vuonna oli ne päivän kipinäpalkinnot, niin niitä nyt ei ollut, mutta tehtiin tähän kilpailuun pikkainen muutos, niin tehtiin tämmönen kuin päivän tähtisuorituksia ja lähdetään tosta liikkeen. Nyt on mut, kaikkihan te olette tähtiä, mutta annetaan nyt sit rajallinen määrä. Katsotaan sitten taas seuraava jotain uutta. Onko Pertti Kasper paikalla? Joo, Pertti. Meidän nuorin osanottaja tehtävästi 8 vuotta. Ja sitten nämä juniori Jere Pio. 14 vuotta. Ja Teemu Salonen löytyykö? Turuissa ja kotia. No, vie sä.
sovitetaan sitten tuohon. Niin kuin se oli tämä. Sieltä tulee. Noin. Hieno, hienoa. Voi olla tää. Ja sit tota. Noin. Sitten annetaan naisille vielä, hienot on mukaan tästä, eli Tuire Aho. Tuire Aho. Ja, osaatko sanoa lausu oikein? Esme Ranla Westerinen. Kahon noin, mä pussakoon. Erinomainen. Saiks nyt, saatiks jo kuvattu? No Suomeikki tänne orjasto. Kahoin. Suomeikki. Hyvä. No niin. Olisi tyyli. En ole harjoitellut. Joo, voit. Saat voitte pois. Joo. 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 Hei, sit täällä oli ulkomaalaisia. Eestin pojat tänne, onks Vare ja Thompsoni paikalla vielä? Kansainvälistä väriä. Enkä pussaa sua, siinä on paljon. Mä voin mäkätellä. Kiitos. Onks Thompsoni? Thompsoni. Ei oo paikalla. Ei oo paikalla. Näetkö sä nykyssä? Joo. Vien noisille. Kerro terveisiä. Lars Empren from Sverige. Moment. Finska, perkele hyvä grilli. Joo, suomi grilli saatana. Joo. Hyvä makka. Oli tuo. Voi sit mun tää parta seuraavaksi. Norjalaiset tänne, Solveig, ja voit ottaa miehes mukaan tällä kertaa. Nyt mä en saa vielä. Noin. Ossataks mä nyt sit vielä? Ei tänään. Hän jäi odottamaan kyllä. Sinulle. Mites? Onks se norjalainen tanssi? Tossa noin. Ja noin. Ja suomi-grilli. Onko Arto Koivula paikalla vielä? Vai lähti kouluun? Arto! On matkalla taas jo. Aleni Jone paikalla. Jone on varmaan tuolla jossain kuormurin kanssa. Hei! Te tota... Jorma Kanerva! Jorma Kanerva! Tää tulee. Jorma tuli taas mukaan ja sää nyt pikku vinkki, että voi vaihtaa Husqvarna tai Polani, niin saat vähän varaosia tästä. Tässä on sun numero ja keneltä on saatu ja noin. Tää on nyt tämmönen päivän erikoispalkinto. Älä tiputa varpaille, koska sit saattaa varpaan kynsi lähteä. Hei, sittenhän mä unohdin. Tuire jätti tänne kalentereen ja kisakalenteri.
2015 ja pyydettiin jakamaan, niin tulkaa ottamaan täältä kuka haluaa. Kaikille niin ei riitä, protesteja ei oteta vastaan siitä. Ja sit hei, Laaksosen Martti ei ollut paikalla, entä Jorma Kakko? Tää on näitä vanhoja palkintoja, jos mä saan näitä eroa. Onks Kuisman Risto paikalla vielä? Onks Risto Kuisma? Ja seuraavaan. Kiitos. Kilpailu meni sillä tavalla ihan hyvin. En tiedä, että olisi mitään loukkaantumisia ollut. Vammat on ollut varmaan sit henkisellä puolella. Ja turvallista kotimatkaa ja Sipossa nähdään.